Moikka! Me ollaan tyttöjen valinnaisliikuntaryhmä Valkealan yläkoulusta ja me näytetään nyt tämmönen 4 liikkeen verryttelytuokio. Ensimmäiseksi kierretään tuoli 3 kertaa ympäri. Ja sitten seuraavaksi teemme 6 dippiä, eli nyt tuolin voi laittaa pareittain tai ihan tälleen yksin. Eli asetetaan tuolin etuosaan, laitetaan kädet tuolin reunoille ja joustetaan kyynärvarsista. Seuraavaksi aletaan polkupyörällä. Mennään tuolin etuosaan ja nojataan taas. 15 sekuntia. Viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä liikkeenä, meillä on selän venytys tuolin selkänoja tai pöytää vasten. Venytetään 10 sekuntia.